Et ehkä jos ei meinaa nahkaa ottaa pois, niin voi ihan tällä veitsellä pikkusen kokeilla tosta vielä. Nää on tuolla, mikä se on, kalan käsittelylaitoksella jo suomustettu, mutta kyllä näissä aina vähän on. Itse asiassa tässä on aika paljonkin. Mutta me voitaisiin tehdä nyt niin, että otetaan myös sieltä se nahka pois, niin sitten tällä ei ole. Muistakaa hei aina veitsellä sitten, että ei näin päin se tylsyy, vaan tylsällä puolella. Ja otetaan noin, mä laitan nämä roskat nyt tohon noin. Mutta mä oon fileoinut näin. Ensinnäkin fileoidaan aina itsestä poispäin. Ei niin päin, että me voidaan leikata vatsa auki. Ja sama juttu, jos tässä on toinen kaveri tässä vieressä, niin pitää ainakin sitten varoa, mieluummin menee vähän kauemmas, jos täällä on jossain tilaa. Jos tää luiskahtaa täällä, niin se voi äkkiä osua toista kaveria sormille. Ja nää on teidän. Vare, mikä? Joo. Itsestä poispäin. Mä otan tästä tämän ensimmäisen evän. Leikkaan sen etupuolelta. Varovasti, älkää painako yhtään, nämä on teräviä nämä veitset ja tää menee herkästi selkärangasta läpi. Selkärankaan asti. Sitten käännän veistä, ja tosi tärkeä asia, ettei tämä kalan vatsa jää tähän veitsen alle rullalle, koska sitten se menee tästä rumasti läpi. Mä teen tämmöisen pienen sentin viilon, ja sitten mä varmistan, että tämä kalan vatsa jää tonne veitsen päälle. Veitsi työnnetään mahdollisimman syvälle, ja kun mä vedän, niin älkää työntäkö tälleen niin kuin voimalla suoraan läpi. Nämä on teräviä nämä veitset, ne kyllä menee läpi, mutta siitä voi tulla ruman näköinen. Tehkää viilto. Edes pieni viilto. Samalla kun te työnnätte, niin viilätte veitsellä alaspäin. Ja taas voi olla semmoinen vähän tukeva haara, pikkuinen semmoinen haara-asento tässä. Ottakaa nyrkillä kunnolla kiinni tästä kalan päästä. Ei mitään semmoista tyttömäistä otetta, vaan ihan kunnolla kiinni. Ja mä nytten, mä vedän. Tää menee, tää on niin pieni, tää menee kerralla. Siinä on yksi file. Toinen, olihan näitä kaloja lisää? Oli. Joo. Toinen puoli sama juttu. Taas katotte itsestä poispäin. Mä nostan vähän tätä vatsaa niin, että mun on helpompi leikata. Ja taas selkärankaan asti. Mä en paina yhtään, tää on tosi hellästi otetaan. Taas pikkuviilto. Nyt tosta näkee, että toi meinaa toi vatsa jäädä tonne alle. Joten mä nostan sen taas tohon päälle, selkärankaa pitkin, mä vedän, sitä ei tarvitse tehdä nopeasti, se voi tehdä näin hitaasti. Se on siinä. Sitten on vielä se, jos me tehdään nytten kalalientä näistä, niin kuin me tehdään, niin kidukset pitää ottaa pois. Eli mä tarttisin tähän, otetaan kaksi astia, toiseen tulee noin roskat, ja tämän verran nyt saa jäädä siihen kalaan. Ja tää menee meillä kalakeittoon. Kidukset on niin likaisia, että niitä ei voi laittaa. Mistä tunnistaa hyvän tuoreen kalan? Silmistä. Ei haise mitään. Kalapiikki tossa mun laatikossa, mä voisin ottaa sen. Semmonen kolmipiikki. Ei haise pahalle. Kidukset on kirkkaat, niin kuin täällä on punaiset. Ne ei ole ihan harmaat. Ei ole ihan limanen. Silmät on kirkkaat. Siitä sen tunnistaa. Haju kyllä kertoo jo aika paljon. Kolmi piikki on hyvä olla olemassa, mutta tämä toimii myös haarukalla. Pidetään tosta kiinni ja täällä on nämä kylkirivi ruodot. Niin ihan sitä ruotoja pitkin vaan vedetään. Tos voi. Tuohon jäi vielä vähän. Mä vetäsen tosta noin nyt palan pois. Nämä kaikki voi sitten käyttää tuolla. Kiitos. Tässä on yksi file. Eikö se ole helppo?